Saako siihen sisältä se sammaa? Ei, mutta tuon lasit aukenut, kyllähän se sisältäkin. No me otettiin, kato naamapestä, ne pannaan ja pannaan näin. Minä harjaan meitä tuon pärin. Onkohan meillä tässä kurjakkaan jäljellä, kun me ollaan tuolla tosissa päässä, että... Ei jumalauta vaan. Onneksi otettiin näin kuiva ilma tähän pessuun, samputti, ettei se jäänyt saada. No helvetin, nyt ei rapa... Ei mitään nuo hammasarjat, jotka tarvitsee pyöriä. Jumalauta. Ei saatana, tämä rutistuu, koko rutinuhvi tässä kyllä nyt tuolla. Ei tästä tuu mitään kyllä nyt. Kato, sä en ole tarvojakaan kyllä. Oi peru, kun jossakin... Töissä ei tarvitse kypärä eikä muualla, vaan täällä saisi olla jo kypärä. Voi mahoutu. Kato tää sivuikkuna, kun se jäpeä viettää sen ennältä paljon. Voi vittu, saa pesty, kun nyt ei perkele, toi... Kyllä tuolla jos olisi istunut tuossa konepeltillä tai peräkontilla, niin olisi sinä saanut kuule hyvää selkäharjauksen itsellekin tässä. Jumaa, jummi jammi kuule. Mitä nuo lätkyt on jo? En ole tämmöisessä ollut. Ei tämmöisessä tiskossa. Mahtava tisko. Elähän mitään tuolla kuule valuva näköisellä jo perketin. Me voidaan tästä hengissä vielä selvetä ulosi. Ei samputi ja punaista valuva on ja näin. Mitä näin nopii? Tää nopiaa menee, tässä menee kaksi kolmia autoa. Käde eikö yltyy vaan ja nyt se huuhtelee ja missä vaiheessa se kuivaa mennä tämän tukaan? En tiedä samputti meikin, ei tänne paha ne vinkkarit, nehän kyllä rutinohvissa pelaa ne, ei niitä turhaa nyt panne, kyllä se kuivaa meidän jossakin välissä vittemi. Ei nyt se pani ovekin, ei se päästä meitä pois, kun me jäätiin tänne. Katohan se rupeaa nyt puhaltamaan. Mä ajattelin tuon ikkunan näin saatavaa. Pidäpä vähän pelteistä kiinni. Eikä se nyt vielä kerennyt kuivata. Katoppa kun tärisee tuo konepeltikin tuolla noin tuossa. Tää pelottaa kun tätä auton rukkaa nyt tälle tärisee. Nyt päästään ulos. Nyt se kuiva, se päästään meidän pois.